No niin, nyt meikäinen kipas kaupassa, justiin kipasin kaupassa. Ja tosta kaverilla poikkisin samalla ja... Tai... Näin. Otin kurkun. Ensimmäisen kurkun. Kurkkuja otin. No, hitto kun näin. Kaksi lisäkurkkua mä otin. Nyt mulla on 3 kurkkua. Sitten mä otin 2 sitruunaa ja tän inkiväärin persiliaa mulla oli himassa, että sitä mun ei tarvi nippu persiliaa ottaa, niin sitä mulla olikin tuo himassa persiliaa, niin se on ihan jees. Nyt mulla on sekin sitten ostettuna kaikki 3 kurkkua. Sitten mun on kotona oli vielä 1 sitruuna, niin mulla on 3 sitruunaa ja persiliaa mulla taisi olla sen verran, että mä saan siitä vielä 3 päivälle, kun ei mä laita hirveästi persiliaa. Niin kyllä se pitäisi riittää. 3 persilianippua pitäisi riittää 3 kerran, niin mä saan tänäänkin tehdä sitä hyvää juotavaa, mitä mä oon jo tässä pitkään tehnytkin. Niin näitä mä lähdin nyt kaupasta hakemaan ja pääsen syömään kotiin nyt sitten hedelmäsalaattia ja tällaista. Tosta ennen kuin mä lähdin kauppaan, niin kietasin 2 leipää naamariin kukkosoosilla, niin tummaa leipää naamariin kietasin tosta. Ja täällä paistaa aurinko ja vähän tuulee, mutta toivottavasti huomenna ei tulisi vettä, kun on luvattu, että huomenna sataa vettä ja ukkostaa. Heti 9 jälkeen. Eilen mä kattelin Paha yskä ja yhä pahenee, niin sitä sketsisarjaa kattelin eilen sitten illasta. Ja tollaista sit mun rupes ramaseen siihen, että mä lähden nukkumaan ja aamullakin väsytti jonkunlaisesti. Ja nukuin vaan 5 tuntia. Joo. Hyvin se aurinko sieltä vaan paistelee sieltä se kuuluisa aurinko sieltä vaan paistaa menemään ja tällainen taivas täällä nyt tällä hetkellä on sitten ja tästä sitten kotiopäin menossa kovaa vauhtia ja mä oon kahvitellut tossa ja me saatiin ne musiikit laitettua, poltettua levylle. Ne musat saatiin poltettua levylle ja saatiin laitettua ne hienosti ne musiikit tossa. Ja sain tehtyä ne levylle ja toimi hienosti kun testasin, niin ne toimi ihan hienosti. Ja sit mä kirjoitin vielä siihen levyn paperille ne biisin nimetkin, että mikä on mikäkin biisi, niin ei mahtunut kun joutui 2 edetä tekeen siitä, kun ei mä saanut yhtä levyä minnekään mahtuun. Niin. Ja tällaista niin. Saatiin ne sitten, moi! Kuvaatko videoon? Joo. Niin saatiin ne sitten hyvin mahtuu ne musiikit sitten yhdelle levylle, niin mä sain 2, kun oli 2 CD:tä, niin sain 2 piti tehdä niistä. Kun niissä oli 19 biisiä yhdessä CD:llä ja toisessakin oli se saman verran sitten. 39 kappaletta, niin ei mahdu ihan kaikki yhdelle CD:lle, niin piti 2 niitä tehdä. 1 ja 2 CD. Joo, se saatiin hoidettua se homma ja nyt sitten kotiin vähän syömään, suihkuun ja rauhoittuun tälle päivälle ja katsotaan miten mä kehittäisin vielä tälle päivälle sitten hommaa. Et mä oon nyt vähän matkaa pelannut taas Resident Evil 5 pitkästä aikaa, pelannut sitä tietokoneella, että toiminut ihan jees. Mut joo. Mitäs muuta? Ei mulla oikeastaan mitään sen ihmeempää. Nyt mä kävin kaupassa hakemassa ne ainekset, mitä mä tarttiin kaupasta. Ja pääsen sitten tekemään illaksi taas sitä hyvää juotavaa. Suosittelen tekemään sitä, että se putsaa elimistöä ja kiihdyttää aineenvaihduntaa. Ja pitää elimistö puhtaana, niin suosittelen sitä tekemään. Niin kuitenkin on tykästynyt siihen juomaan. Niin mä rupean sitä tekemään tossa illassa ja katsotaan taas sitten, että mitä muuta mä kehittäisin tälle päivälle sitten, niin saan sitten tämän päivän sitten, mitä touhuilis muuten. Niin. Mut joo, kaikki on muuten ihan jees, tästä tuli ihan hyvä lenkki taas vähän käydä kävelemässä ja tollasta.
Joo, ja mun täytyisi nyt käydä testaamassa, kun mulla on nyt polkupyörän pumppuja on 2 kappaletta. Pitäisi se fillari käydä testaamassa ja koittaa siihenkin, että minkälaiset rengaspaineet että mä saan mun fillariin. Ja sellaista mä en ole sitä testannut yhtään mun fillariin, että minkälaiset rengaspaineet siinä nyt on, kun siinä vaihdettiin se takarengas kokonaan. Siinä on uusi toi niin kun venttiilikin siinä, kun ei ole auton venttiili, vaan ihan normaali venttiili, se pitää polkupyöräpumpulla pumpata, niin käykö kumpikaan siihen. Täytyy se käydä kattelemassa tossa ja tällaista. Mutta ei muuta kuin mä jatkan kotiin tästä ja katsellaan myöhemmin, mitä tässä tulee. Liveekin tulee vielä sitten, kun tässä livetäkin tulee. Live-video ei ole lopetettu liven tekoon, mutta kyllä sitäkin tulee tossa taas, kun kerkiää aikaa sillekin sitten. On sitten, että liveekin tulee ja pelata live ja pelaamistakin tulee vielä sitten, että pelaillaan tässä vielä sitten sitä live-pelaamista tulee, että se ei ole lopetettu, mutta ei, viime lauantaina ei vaan jaksanut pelata nyt, mutta katsotaan, jos mä saan nyt tässä jossakin vaiheessa vielä jotain pelailtuakin, jonkun verran pelailtua taas sitä Batmania eteenpäin ja muutakin peliä pelaan sitten jotain muuta peliä, niin. Mut joo, ei muuta kuin mukavat päivänjatkot ja hyvää heinäkuun ensimmäistä päivää kaikille ja iltaa ja muuta, niin mä luikahdan kotiin ja katsellaan taas myöhemmin, mitä tänään touhutaan myöhemmin. Mut näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt on kaupassa käyty ja nyt pääsee kotiin rauhoittumaan näihin kuviin ja tunnelmiin.